Tänä aamuna mulla tuli sellainen fiilis, että mä haluaisin puhua vähän kärsimyksestä. Että miten mä itse hahmotan, että mistä kärsimyksessä on kyse. Tarkoitan siis psykologista kärsimystä. Tai sitä kärsimystä, mitä buddhalaisessa psykologiassa. Mitä siinä on esitetty. Mikä on kärsimyksen määritelmä. Kärsimykseen liittyy 2 osa-aluetta. Siihen liittyy ensinnäkin aversio ja takertuminen. Ja aversio tarkoittaa semmoista poistyöntävää liikettä. Että mä en halua jotain kokemusta, mikä on mun kokemuksessa. Että esimerkiksi tällä hetkellä mulla on vatsa vähän kipeä. Mä söin eilisiltana epäterveellistä ruokaa ja mä söin liian myöhään. Sitten mä kävin nukkumaan. Nyt mä heräsin aamulla. Ja mulla on epämiellyttävää tuntemusta mun vatsassa. Kihelmöintiä. Ja mä huomaan, että mun mieli ei haluaisi keskittyä siihen. Se halusi unohtaa sen. Se halusi työntää sen pois. Se halusi, että sitä ei ole olemassa. Eli mun mieli on aversiivinen sitä mun fyysisen kehon tuntemusta kohtaan. Se haluaa työntää sen pois. Mutta tässä on ongelma se, että tässä nykyhetkessä, miten asiat on, ne asiat on miten ne on. Eli mä tunnen mun vatsassa sitä epämiellyttävää tuntemusta. Ja se, että mun mieli ajattelee, tai silloin se tendenssi ja halu lähteä työntämään sitä asiaa pois, niin se ei oikeasti poista sitä. Se ei oikeastaan muuta sitä asiaa millään tavalla. Ja sitten jos lähtee tarkastelemaan tätä aversiivista kokemusta, sitä, että miltä se tuntuu, kun ajattelee niin, ja kun mielessä on semmoinen ikään kuin näkymätön voima tai tendenssi tai taipumus tai semmoinen näkymätön voima, joka haluaisi lähteä työntämään pois ja joka haluaa vältellä sitä kokemusta, joka voi näyttäytyä ajatuksena, että mä en halua tuntea näin. Mä yritän keskittyä johonkin muuhun. Tai mä alan niinku ekspressoimaan sitä aversiota mun omalla toiminnallani tässä fyysisessä todellisessa maailmassa. Että mä alan vaikka harhauttamaan itseäni. Mä yritän katsoa jotain sarjaa. Tai mä soitan kaverille. Tai mä syön lisää jotain epäterveellistä ruokaa. Noihän on sitä, että ihminen yrittää harhauttaa itseään siltä epämukavalta tuntemukselta. Ja mielessä tulee se aversio, joka on se harhauttaminen. Ja sitten ihminen alkaa toimimaan, ekspressoimaan sitä aversiivista mielen taipumusta. Ja tässä kun me tarkastellaan tätä koko kuviota, niin me voidaan huomata se, että se tuntemus itsessään on epämukava. Mutta sitten se mielen reaktio siihen tuntemukseen, se, että yrittää työntää sitä pois, niin se itse asiassa saa myöskin epämiellyttävän sävyn. Se ei tunnu hyvältä ajatella sellaisia ajatuksia, että olisipa asiat eri tavalla, tai että mä en halua tuntea tätä asiaa. Se tuntuu itsessään epämiellyttävältä. Ja mä näen, että siinä on kyse sekä ajatuksesta, mutta myös siitä näkymättömästä voimasta tai tendenssistä, joka vähän jotenkin vetää sitä omaa kokemusta johonkin toiseen suuntaan, omaa tarkkaavuutta johonkin toiseen suuntaan kuin siihen epämiellyttävään tuntemukseen. Ja se tuntuu epämiellyttävältä itsessään. Eli se lisää jo siihen valmiiksi epämiellyttävään fyysiseen tuntemukseen lisää epämiellyttävää tuntemusta sen päälle. Ja tämä, mikä lisätään siihen päälle, se mielen luoma aversio, se on mitä pidetään buddhalaisuudessa kärsimyksenä. Siitä fyysinen tuntemus ei ole ongelma, vaan se mielen luoma reaktio siihen fyysiseen tuntemukseen on se ongelma. Ja se on se ongelma, mitä buddhalaisuus lähtee myös ratkaisemaan.
Koska jos me palataan taas nykyhetkeen, niin mehän ei voida muuttaa sitä kehon fyysistä tuntemusta, mikä se on tällä hetkellä. Se on sitä, mitä se on. Ja mieli ei myöskään pysty muuttamaan sitä kehon fyysistä tuntemusta. Että se on olemassa ihan sama, mitä mieli ajattelee. Että vaikka mieli koittaisi työntää sitä pois, tai koittaisi olla ajattelematta sitä, niin se on silti olemassa semmoisena kuin se on. Me ei voida muuttaa sitä. Mutta me voidaan muuttaa sitä meidän suhtautumistapaa siihen, sitä meidän mielen aversiivista taipumusta. Jos me pystytään luopumaan siitä aversiivisesta taipumuksesta, niin silloin me pystytään ottaa se fyysinen tuntemus vastaan semmoisena kuin se on, olemaan sen kanssa. Ja huomaamaan, että itse asiassa se ei ole se ongelma, se fyysinen tuntemus. Se ei ole se ongelma tai ikävä asia tässä koko kuviossa, vaan se todellinen ikävä asia on ne omat ajatukset ja oma mieli, joka reagoi siihen fyysiseen tuntemukseen. Ja tämän takia buddhalaisuus keskittyy siihen mielen luomaan aversioon, eli siihen kärsimykseen, eli siihen, mikä laitetaan tämän kaiken päälle, sen fyysisen kärsimyksen päälle, koska se on se osa, mihin ihminen pystyy vaikuttamaan. Eli tietenkin siis kannattaa vaikuttaa niihin asioihin, joihin pystyy vaikuttamaan. Tulee tyyneysrukous mieleen, että anna minulle viisautta erottaa, mihin voin vaikuttaa ja mihin en voi vaikuttaa, ja rohkeutta vaikuttaa niihin asioihin, joihin voin vaikuttaa. En nyt muista, meniköhän sanasta sanaan, mutta tavallaan siinä on se sama idea, että tunnistaa ne asiat, jotka on omassa vaikutuspiirissä, ja ne asiat, jotka ei ole omassa vaikutuspiirissä. Ja sitten keskittyy niihin asioihin, jotka on omassa vaikutuspiirissä. Mä aiemmin mainitsin, että buddhalaispsykologiassa on 2 kärsimyksen lähdettä. Aversio, jota tässä nyt aiemmin just käsiteltiin, ja sitten on olemassa myös takertuminen, clinging, tai haluaminen. Ja tämä on taas vastakkainen liike sille aversiolle. Aversio on poistyöntävä liike. Mä en halua jotain asiaa. Mä haluan tämän pois. Tämä on epämiellyttävää. Mä haluan tästä eroon. Mä haluan harhauttaa itteeni. Mä en halua kokea ja tuntea tätä asiaa. Mä haluan työntää tämän pois. Takertuminen on taas sitä, että on joku miellyttävä asia. Ja mä itse asiassa haluan sitä lisää. Ja lisää. Ja lisää. Ja vielä lisää. Ja mä en ole koskaan tyytyväinen siihen, mitä mulla on. Koska mä haluan koko ajan lisää. Mä en ole tyytyväinen siihen, mitä on. Ja tässä me voidaan huomata, että myös tässä takertumisessa on se sama alla oleva mekanismi, mikä aversiossa on. Eli se, että mä en ole tyytyväinen siihen, miten asiat on tällä hetkellä, vaan mä haluaisin, että ne on eri tavalla. Eli mun mielessä on jonkunnäköinen realiteetti, miten asioiden kuuluisi olla, ja sitten on tämä ulkoinen, todellinen realiteetti, miten asiat on. Ja nämä ei ole linjassa keskenään. Ja nämä ei edusta samaa asiaa. Se ulkoinen realiteetti on eri kuin se mun sisäinen realiteetti, minkä mä haluaisin olla olemassa. Meillä on ideaali fantasiamaailma, sitten meillä on todellinen maailma. Ja mä näkisin että sitä, että henkinen kasvu on todella sitä, että me tullaan linjaan sen todellisen maailman kanssa. Että me ei eletä siinä meidän fantasiamaailmassa, jossa me toivotaan aina, että asiat olisi eri tavalla, vaan me hyväksytään asiat, miten ne on, myös meidän mielen sisällä. Ja sitten pystytään olemaan rauhassa, eikä kärsiä, eli siis koko ajan haluta olla epätyytyväisiä. Kärsimys on sitä, että on epätyytyväinen asioihin semmoisena kuin ne on. On epätyytyväinen kaikkeen, koska haluaisi, että asiat on eri tavalla. Koska sitä epätyytyväisyyshän on, että mä haluan, että asiat on eri tavalla. Mä en ole tyytyväinen siihen, että millä se tällä hetkellä on. Vaan mä haluaisin jotain muuta. Tää jäätelöannos olisi tosi hyvä, jos tässä olisi vähän enemmän strösseliä. Tää pihvi maistuu tosi hyvältä.
jos se olisi vähän lämpimämpi. Mulla olisi niin hyvä olla, jos mun niskat ja hartiat ei olisi jumissa. Mä olisin niin tyytyväinen, jos mulla olisi 10 000 euroa enemmän pankkitilillä. Mä olisin niin tyytyväinen, jos mulla olisi kumppani. Mä olisin niin tyytyväinen, jos mä olisin terve. Mä olisin niin tyytyväinen, jos mä olisin nuori. Mä olisin niin tyytyväinen, jos mulla olisi lemmikki. Mä olisin niin tyytyväinen, jos. Siinä on se aina jos. Että jos asiat olisi jollain eri tavalla, niin silloin mä olisin tyytyväinen. Että nyt mä en ole tyytyväinen. Mutta mä voisin olla tyytyväinen, jos asiat olisi eri tavalla. Ja tässä takertumisessa on tämä sama mekanismi. Että meillä on joku miellyttävä asia, vaikka se pihvi. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on vegaaneja, jos te kuuntelet buddhalaista videota, mutta se voi olla joku hyvä vegaaninen pihvi, joku semmoinen musta papu, lime, bataatti ranskalaiset ja joku hyvä vegaaninen majoneesi siinä. Että olisi niin hyvää, jos taas lämmintä. Tai että tämä on niin hyvää, mutta mä haluan tätä lisää. Tai ei ole tarpeeksi tämä kokemus siitä, että on hyvää. Mä haluan lisää tätä kokemusta, että on hyvää. Eli mä en ota sitä pihviä, leikkaa sitä rauhassa, laita sitä suuhuni, maista sitä makua, mikä siinä on, arvosta sitä ja nauti siitä. Vai itse asiassa mä leikkaan sen pihvin nopeasti, mä haluan sen nopeasti suuhun, että mä saan nopeasti sitä makua. Sitten kun mä saan sitä makua, niin mä haluan lisää sitä makua, että mä otan uudempaa sen pihviä. Että pakko ottaa koko aika lisää. Sitten mä huomaan kitteni ahmimasta, että mä otan siis koko aika lisää sitä pihviä suuhuni, koska mä haluan lisää sitä makua. Mä oon epätyytyväinen siihen makuun, mitä on tällä hetkellä. Mä haluan sitä lisää ja lisää ja lisää. Ja näin syntyy ahmiminen, että ahmimisen taustallakin on se takertuminen, se epätyytyväinen halu. Ja sitten loppujen lopuksi mä oon syönyt sitä pihviä niin paljon, että mun vatsa on täynnä ja mulla on epämiellyttävä olla. Ja sitten mulla on epämiellyttävä olla, mun vatsaan sattuu, mulla on vetämätön olo, mua väsyttää. Niin sit mä suhtaudun aversiivisesti siihen kokemukseen. Että mä haluaisin työntää sen epämiellyttävän kokemuksen pois. Ja tässä esimerkiksi voidaan huomata, että nämä molemmat, sekä takertuminen ensin pihvin syömisvaiheessa ja sitten se olotila pihmisvaiheen syömisen jälkeen ja siihen liittyvä aversio, ne yhdessä luo sen psykologisen kärsimyksen. Sekä sitä kautta, että se tuntuu omassa mielessä, mutta myös sitä kautta, että saa toimimaan niiden mukaan. Nehän on siis, ne on semmoisia ajavia voimia. Ne on ajavia voimia, ne saa ihmiset ajamaan. Ne voi saada ihmiset ajamaankin joskus, mutta ne ajaa ihmistä toimimaan tietyllä tavalla. Ne on imperatiiveja. Ja miksi ne on imperatiiveja? Ne tuntuu epämiellyttäviltä. Se tuntuu epämiellyttävältä haluta jotain asiaa. Sitten me halutaan lievittää sitä tuntemusta siitä, että on epämiellyttävää haluta jotain asiaa. Ja miten me lievitään sitä? Että me saataisiin se asia. Sitten me otetaan se asia, mutta se ei itse asiassa tyydytä meitä. Me halutaan vielä lisää. Sitten me halutaan taas eroon siitä tuntemuksesta. Se on epämiellyttävää haluta. Ja me otetaan koko aika lisää. Eli tässä voi huomata semmoisen metatason, että se aversio tai takertuminen, poistyöntäminen tai halu on epämiellyttäviä. Ja sitten me koitetaan lähteä ratkaisemaan sitä sillä samalla mekanismilla. Eli takertuessa, kun me halutaan jotain, niin me halutaan sitten vaan lisää sitä. Me halutaan ratkaista se halu meidän sisällä haluamalla lisää. Koska sitä haluhan on, että meillä on tarve jollekin asialle. Me halutaan lisää sitä pihviä. Me halutaan lisää rahaa. Mulla on puute rahasta, mä tarvitsen lisää rahaa. Mä haluan rahaa, mä oon takertunut rahaan. Ja miten ihmiset lähtee ratkaisemaan tätä halua niiden sisällä? Haluamalla lisää, koska ne ajattelee, että se halu ratkaisee sen ongelman, että se saaminen ratkaisee sen ongelman. Mutta sehän itse asiassa ei useinkaan. Tietenkin ehkä joskus. Mutta useimmiten niin
se, että mä haluan jotain lisää ja sitten mä saan sitä, niin se ei ratkaise sitä mun halua sisällä, vaan se vaan itse asiassa ruokkii sitä, että se muuttuu voimakkaammaksi se halu, koska me tunnetaan vielä enemmän epätyytyväisyyttä, koska me huomattiin, että se asia, jota me saatiin haluamalla, ei täytäkään meitä syvällä sisällä. Ja sama myös aversion kanssa. Että me halutaan työntää joku asia pois. Se tuntuu epämiellyttävältä työntää sitä pois. Se tuntuu se asia myös epämiellyttävältä. Sitten se poistyöntäminen ei ratkaise sitä ongelmaa, se ei vie sitä oikeasti pois. Sillä ei ole niitä lopputuloksia, mitä me haluttaisiin sillä olevan. Se on epätoimiva strategia. Sitten me aletaan työntämään vielä lisää pois. Me aletaan työntämään sitä meidän halua työntää pois. Me aletaan työntämään pois sitä meidän halua työntää pois. Et me halutaan eroa jostain kokemuksesta, sitten me harhautetaan itteemme siltä halulta työntää sitä asiaa pois. Että nämä on niinku itseään ruokkivia syklejä nämä molemmat. Ja tässä on siis kärsimys. Sitä se on, mun nähdäkseni. Ytimessä on se, että maailma on tietyllä tavalla. Meillä on tietty kokemus. Meillä on tietyt tunteet. Meillä on tietyt kehon tuntemukset. Meillä on tietyt ihmiset meidän ympärillä. Meillä on tietyt ihmissuhteet. Meillä on tietty elämäntilanne. Ja kärsimys on sitä, että me haluttaisiin, että ne asiat on eri tavalla. Ja silloin kun me halutaan, että asiat on eri tavalla, me ei hyväksytä asioita semmoisena kuin ne on. Silloin kun me halutaan, että asiat on eri tavalla, me ei hyväksytä asioita semmoisena kuin ne on. Tässä on buddhalaisuuden esittämä ongelma. Tämä on se ihmisen ongelman juuri, minkä buddhalaisuus esittää. Takertuminen ja aversio ja niiden luoma psykologinen kärsimys. Ja tätä voi löytää siis jokaisesta hetkestä, joka puolelta. Tämä on ihmiselle hyvin tyypillistä. Tämä on ihmisen lajityypillinen ominaisuus olla epätyytyväinen kaikkeen. Se on ajanut meitä eteenpäin evoluutiossa. Me ollaan oltu epätyytyväisiä asioihin. Me halutaan niitä lisää, me halutaan saavuttaa. Ja sitten me ollaan levittäydytty näin laajalle ihmiskuntana ja ollaan näin menestyneitä. Että me ollaan valloitettu koko maapallo ja orjuutettu monia muita lajeja meidän alla. Me ollaan rakennettu ihan käsittämättömät suojakerrokset luontoa vastaan. Että tämä talo, missä me tällä hetkellä on, ne talot, missä te olette tällä hetkellä, kaikki kaupungit, lääketiede, kaikki on vaan luontoa vastaan suojautumista. Me ollaan voitu luoda tämmöinen ihan megastruktuuri, koska me ollaan haluttu koko ajan lisää, me ollaan haluttu laajentua. Ja mä sinällään sanoin, että mä en sano, että haluamissa on mitään väärää, tai laajentumissa on mitään väärää, tai kehityksessä on mitään väärää. Mutta buddhalaisuus vaan osoittaa sen, että mikä on se, mikä saa meille kokemuksellisesti epätyytyväisen olon. Mikä saa meidät kärsimään. Minkä takia meillä ei ole hyvä olla. Se on se sivutuote, joka on jäänyt meille evoluutiosta. Mä näen, että me voidaan kyllä kehittyä ja haluta asioita. Me voidaan laajentua yksilönä ja ihmiskuntana. Mutta me voidaan samaan aikaan vähentää meidän psykologista kärsimystä. Sitä epätaitavaa halua. Ja aversiota. Me voidaan hyväksyä ohjat semmoisena kuin ne on. Ja sitten katsoa, mitä me oikeasti halutaan tehdä. Tässä on psykologinen kärsimys. Ja sitä voi tosiaan löytää tosi hienovaraisista paikoista.
että vaikka nyt on syksy, ruska-aika, ja se pikkuhiljaa alkaa kääntymään kohti sitä aikaa, kun ei enää ole ruska-aika. Lehdet ei ole enää kirkkaimmillaan. Ne alkaa olla ruskeita. Monet niistä lehdistä on tippuneet maahan. Niitä on kerääntynyt paljon maahan ja ne alkaa pikkuhiljaa mädäntymään. Se ei ole enää yhtä kaunista. Ruskahan muuten on Suomen yksi kauneimpia aikoja. Ja se on vieläkin kaunis. Näistä voi arvostaa. Mutta se ei yhtä kaunis kuin se oli viikko sitten. Tai 2 viikkoa sitten. Lehdet ei enää yhtä kirkkaita. Värit ei yhtä vibrantteja. Ja voi huomaa, että tässäkin tilanteessa voi alkaa haluamaan sitä. Että olispa asiat sillä tavalla, miten oli 2 viikkoa sitten vielä. Olisinpa nauttinut enemmän sitä ajasta, mitä oli 2 viikkoa sitten. Ja kyllä, tämä on tosielämän kokemus. Niin, tämä on omakohtainen kokemus takertumisesta. Olisi pitänyt tehdä ruskaretki. Ehtiin sen vieläkin. Mutta mä menin sekaisin. Että se voi olla tosi hienovarainen asia. Se voi olla tosi hienovarainen asia. Tai joku auringon paiste kasvoilla. Tai joku aamukahvi. Että siinä voi huomata, kun juo sitä aamukahvia. Tai nauttii sitä auringonpaisteesta. Tai nauttii aamukahvista auringonpaisteessa. Niin voi huomata, että siinä on pieni semmoinen alla oleva sävy siitä, että mä toivoisin, että tätä kokemusta olisi enemmän. Että olisi jotenkin intensiivisempää. Tai että mä toivoisin, että tämä kokemus ei loppuisi. Mä toivon, että tämä kokemus jatkuisi pitkään. Että tämä kahvikuppi ei lopu. Että kesä ei lopu. Ja siinä on sellainen pelon alasävy. Ja se on epämiellyttävä kokemus. Itsessään tämä osuus siitä kokemuksesta. Tietenkin se kahvikuppi ja se auringonpaiste on silti vieläkin miellyttäviä. Ja niistä nauttii. Mutta se päällä oleva kokemus siitä, se ikään kuin turha kokemus siitä, että toivottavasti sitä ei loppuisi koskaan. Se on epämiellyttävä. Ja se estää itse asiassa sitä nauttimista siitä itse asiasta. Ja tämän myötä voi miettiä niinkin sitä koko kuviota, että mitä vähemmän on aversiota tai takertumista, sitä enemmän voi myös nauttia asioista, semmoista niin kuin todella on. Että jos mä voin vaan nauttia tästä kahvikupista ilman sen kummempaa ajatusta, että tämän pitäisi kestää pidempään, tai että mua pelottaa jo, että milloin tämä loppuu, niin mä voin vaan nauttia siitä aromista ja siitä tuoksusta ja olla sille läsnä. Että mä en ole mielessäni jossain pelokkaassa paikassa. Ja tästähän voi huomata, että tämä on tosi hienovarainen asia. Se on aika pieni juttu, että meillä on vaan kahvikuppi ja aamukahvi. Semmoinen jokapäiväinen juttu. Mutta siihenkin voi liittyä sitä aversion, haluamisen sävyä. Ja aversiotakin voi liittyä tosi pieniinkin asioihin. Siihen, että mä vaikka istun penkillä ja tuntee vähän jotain epämukavuutta. Haluaisi koko ajan liikuttaa asentoa eri asentoon. Ja se voi olla taitavaa toimintaa. Sillä voi olla parempi olla. Ja se tekee kehollekin hyvää. Ottaa erilaisia asentoja. Mutta silti samaan aikaan se, että on koko ajan epätyytyväinen olla siihen asentoon ja haluaisi muuttaa sitä, niin sehän on epämiellyttävä kokemus. Et tietenkin tässä pohjalla on siis se, että se tuntuu myös epämiellyttävältä istua siinä penkillä. Että siinä on fyysisellä tasolla jotain epämiellyttävää. Se ei tunnu hyvältä. Siinä on jotain vaikka pientä kipua tai jännitystä tai painetta. Mutta sitten kun meillä on se epätyytyväisyys, että pitäisikö ottaa eri asentoja, tässäkään ei tunnu hyvältä ja nyt mä tajan vaihtaa taas asentoja. Kauanhan mun pitää tässä vielä olla ja toivottavasti tämä jo loppuisi. Toivottavasti tämä jo loppuisi. Epätyytyväisyyttä. Halua siihen, että asiat olisi eri tavalla. Niin toi on taas sitä päälle liimattua tai päälle luotua kärsimystä siihen todelliseen maailmaan.
Eli me voidaan löytää kärsimystä, takertumista ja haluamista aika hienovaraisistakin paikoista, joka hetkestä. Voi vaikka nyt tutkia, että mitä mä haluaisin tällä hetkellä lisää ja miten mä työnnän pois. Mä itse huomaan, että mun käsissä tuntuu hyvältä, kun ne lepää tässä pöytää vasten. Mä haluaisin, että se pysyisi. Mä haluan, että se ei mene pois. Mä haluan, että sitä olisi lisää. Se tuntuu fyysisesti miellyttävältä. Jopa nautinnolliselta. Mutta mä huomaan, että samaan aikaan se oma mielen reaktio, se on pelkopohjainen. Se ei tunnu miellyttävältä. Sitten mä huomaan, että kun mä istun tässä, niin tää on vähän kova penkki, niin mä tunnen, että se on vähän epämiellyttävä mun istumalihaksissa. Ja mä en haluaisi katsoa sitä päin, mä en haluaisi, että se kokemus on mun tietoisuudessa. Siinä on semmoista hienovarasta poistyöntämistä. Sitten voi miettiä tietenkin elämää laajemminkin. Nämä on tämmöisiä hienovaraisia ilmentymiä näistä samoista ilmiöistä. Mutta sitten voi miettiä myös laajemmin, että on olemassa myös ekspressioita karkeammalla skaalalla näistä samoista alla olevista mielen mekanismeista, hyvin luontaisista ja hyvin olennaisista mielen mekanismeista, jotka me kaikki ihmiset jaetaan. Ehkä jopa kaikki biologiset organismit jakaa nämä, jos muilla biologisilla organismilla siis on tietoisuutta, pahoittelut, missä kokee tätä kokemusta. Sitähän me ei tiedetä. Mutta niitä karkeamman skaalan ilmentymiä tästä psykologisesta kärsimyksestä ja sen mukaan toimimista voi olla se, että mä vaikka toivoisin, että mulla olisi enemmän rahaa. Sitten mun rahahuolet olisi ratkennut. Sitten mä voisin ostaa sitä ruokakaupasta, mitä mä haluan. Mä voisin harrastaa. Mä voisin käydä elokuvissa. Mä voisin käydä hieronnassa. Mä voisin käydä ravintolassa syömässä. Mä voisin ostaa sen uuden asian, mitä mä haluan. Mä oon epätyytyväinen mun nykyiseen tilanteeseen. Mä oon epätyytyväinen siihen rahamäärään, mitä mulla tällä hetkellä on. Mä toivoisin, että sitä olisi enemmän. Ja sitten mulla on semmoinen projektoitu fantasia siitä, että sitten kun mulla on tää asia hoidettu, sitten kun mä oon saanut tämän asian, sit mä voin olla tyytyväinen. Sitten mä voin antaa itselleni luvan olla tyytyväinen. Mutta voi tehdä reflektion, että jos on elämässään saavuttanut jotain asioita, mitä on halunnut joskus saavuttaa, mitkä on tuntunut itselle tärkeiltä, niin onko nykyhetkessä tyytyväinen? Onko silloin ollut tyytyväinen? Onko koskaan tyytyväinen? Voi itseltään tosissaan kysyä sitä, että miten tämä menee? Miten tämä kuvio todellisuudessa menee? Onko mä koskaan tyytyväinen ihan sama, mitä mä saavutan? Yleensä se menee niin, että vaikka saavuttaisi sen asian, mistä ajattelee, että nyt mä tunnen tyytyväinen, kun mä saavutan tämän jonkun tietyn asian. Sä et ole tyytyväinen. Sä unohdat sen asian. Ja sit sun mieli keksii uusia asioita, jota se haluaa, ja jotka saavutettuaan se on tyytyväinen. Ja sitten projektoi, luo semmoisen fantasian ja heijastaa sen omassa mielessään tulevaisuuteen. Että sitten kun mä saan tämän, sitten kun mun elämä näyttää tältä, niin sit mä oon tyytyväinen. Voi haluta esimerkiksi uutta työpaikkaa. Voi olla epätyytyväinen sen nykyiseen työpaikkaan. Voi olla epätyytyväinen opiskelutilanteeseen. Voi olla epätyytyväinen opetukseen. Voi olla epätyytyväinen opiskelukavereihin. Voi olla epätyytyväinen perheeseen, perhetilanteeseen. Voi olla epätyytyväinen omaan terveyteen. Voi olla epätyytyväinen omaan liikuntaan,
Miettiä, että mä haluaisin liikkua enemmän, toivottavasti mä liikkuisin enemmän. Mä oon huono ihminen, kun mä liikun näin vähän. Nämä on tosi inhimillisiä ja luonnollisia asioita. Siinä ei edelleenkaan mitään väärää, että haluaisi liikkua enemmän. Tai pyrkisi luomaan semmoista elämää, jossa liikkuu enemmän. Päinvastoin sehän tuo meille hyvinvointia. Me voidaan paremmin, kun me liikutaan kehollisesti ja mielellisesti myös. Mutta tavallaan silti siinä on se alla oleva psykologisen kärsimyksen mekanismi. Me halutaan jotain asiaa ja me ollaan epätyytyväisiä, kun meillä ei ole sitä asiaa. Meidän elämä ei näytä siltä, miltä me haluttaisiin meidän elämän näyttävän. Meidän elämä näyttää erilaiselta kuin siltä, että miltä me haluttaisiin meidän elämän näyttävän. Tämä on se ongelman ydin, tämä on se juuri, mitä buddhalaisuus koittaa osoittaa. Ja mä itse näkisin, että vaikka me eliminoitaisiin kokonaan tämä haluaminen ja takertuminen, kaikki kärsimys, psykologinen kärsimys, me voidaan silti tehdä asioita. Me voidaan olla tyytyväisiä siihen, mitä on, mutta me voidaan myös toimia maailmassa luonnollisesti. Sillä miten me halutaan toimia, mikä tuntuu meistä hyvältä, mikä täyttää meidän tarpeita ja toteuttaa meitä ihmisenä. Koska tästä voi syntyä sellainen huoli, että mitä jos mä päästän irti tästä kaikesta haluamista ja takertumisesta, joka muuten ei ole helppo tehtävä, että ei ole hätää. Toi on vähän sama asia kuin jotkut naiset luulee, että kun ne menee salille, niin ne voi tulla tosi lihaksikkaiksi yhtäkkiä. Ja ne ei halua tulla tosi lihaksikkaiksi, koska se ei näytä niin mielestäni hyvältä. Mutta toihan ei ole todellinen uhka, koska se, että sä muutut todella lihaksikkaaksi, se vaatii pitkäjänteistä työtä useiden vuosien ajan, ruokavalion muutosta ja sun elämän rakentamista ja mukauttamista sen salilla käymisen ympärillä. Se ei tapahdu yhtäkkiä muutamasta hauiskäännöstä. Ja siitä, että sä käyt salilla pari kuukautta ja pumppailet vähän rautaa. Ei. Samalla tavalla tämä psykologinen takertuminenkaan tai psykologinen aversio, niin ei ne tuu yhtäkkiä häviämään. Ei, sekin vaatii ihan samalla tavalla kuin tämä lihaksikkaaksi tuleminen, niin usein vuoden pitkäjänteisen työn, missä on rakentanut oman elämän sen ympärille, että pystyy liikkumaan sitä omaa tavoitetta kohti. Tietenkin joillain tapauksilla tämä voi tapahtua nopeastikin. Ja on erilaisia polkuja. Ja jotkut kai syntyy jo siinä valaistuneessa tilassa. Mutta suurimmalla osalla ihmistä niin se vaatii sen pitkäjänteisen työn. Eli ei tarvitse huolehtia siitä, että yhtäkkiä ei enää halukkaan käydä lenkillä. Ja sitten se on paha tilanne. Mutta tässä on psykologinen kärsimys. Ja sen kaksi haaraa. Aversio ja takertuminen. Ja tämä on mitä buddhalaisuus esitti ihmisen kokemukselliseksi, perustavanlaatuiseksi ydinongelmaksi. Tämä on sen takia, minkä takia me ei voida hyvin. Jos me oltaisiin tyytyväisiä, me voitaisiin hyvin. Me oltaisiin tyytyväisiä. Kaikki olisi hyvin. Ja luonnollinen seuraava askel, minkä buddhalaisuus esittää, kun ensin on esittänyt ongelman, eli tämä on se ongelma, niin se esittää ratkaisun. Ja ratkaisu on siis meditaatio sen kokemuksen kanssa oleminen. Ja lopulta voi nähdä läpi sen kärsimyksen mekanismien. Ja ne voi pudota pois. Mutta tähän ei mennä vielä tässä kohtaa. Ja nämä on tosiaan mun näkemyksiä, nämä on mun ajatuksia, että miten mä itse hahmotan tämän kuvion. Ja mä en ole mikään ammattilainen enkä asiantuntija. Mä oon vaan ihminen, joka kokee tätä maailmaa ja ajattelee ajatuksia siitä ja pyrkii ajattelemaan mahdollisimman todenmukaisia ajatuksia ja on kiinnostunut just tästä aihepiiristä.
siitä, mitä on olla ihminen. Tämä on mun näkemys asiaan. Ja mä teen tätä hyvin paljon myös itseäni varten, että mä haluan itselleni selvittää, mistä tässä on kyse samalla. Kun mä puhun näitä asioita, ne selkeytyy mun mielessä. Mä opin myös itse siitä, kun mä puhun asioista. Kun mä kuulen niistä. Ja kun mä samalla mietin niitä tässä puhuessani, mä jäsennän ja selkeytän niitä. Että mä teen tätä ennen kaikkea itselleni.